liikan toimintamuoto lapsille noin 2-4 vuotta. Ollaan pallon kanssa leikkien ja kehontaitoja mukana ja koko perhe saa tulla lapsen mukaan. Äidit, isät, ukit, mummit, kaikki tervetulleet. Perheliikassa on tietenkin vähän pallon käsittelyalkeita sekä jaloin että käsin. Ja sitten leikitään kehontaitoleikkejä. Leikit vaihtuu ja koko ajan kehitetään uusia. Mutta leikki on se meidän niin kuin toiminnan ydin. Perheliika pääsee KUPSin sivuilta. Siellä on Perheliika logo, jota voi klikata, painaa mobiilipuhelimella tai sitten mennä omalla pöytätietokoneella sinne. Ja sinne klikkaamalla pääsee ilmoittautumaan. Sieltä on oikein ilmoittautuminen. 18.30 ryhmässä tilaa vielä. Leikitään. Lapsuus on hienoa aikaa ja se kannattaa käyttää leikkiä oman lapsen kanssa. Mielestäni KUPSi ja OP Pohjois-Savo yhdistää ennen kaikkea paikallisuus. Molemmat on isoja, vahvoja toimijoita omalla alallaan. KUPSi jalkapallossa ja OP Pohjois-Savo pankkitoiminnassa. Ja toinen yhdistävä tekijä mielestäni on yhteisöllisyys. Urheilu luonnollisesti liittyy niin joukkue- kuin seuratasolla yhteisöllisyys tosi voimakkaasti. Ja osuuspankki on osuuskunta ja sen ansiosta meillä on liiketoiminnallisen tehtävän lisäksi myös tällainen yhteisöllinen rooli, mikä sitten mahdollistaa muun muassa yhteistyön KUPSin kaltaisten toimijoiden kanssa. Ja kyllähän tämä sopii tällainen yhteistyö aivan erinomaisesti nähdä täällä iso määrä lapsia liikkumassa ja perheitä. Tämä on ihan ilman muuta niin parasta yhteistyötä, mitä ajatella saattaa, että KUPSi tekee arvokasta työtä tietysti kilpaurheilutasolla, mutta myös sitten harrastustoiminnassa ja sitä on hienoa olla tukemassa.